many years ago. I think it was the second snowmobile I had. It was a Lynx GLS, and it was water cooled. It wasn't that usual back then. It was waiting for the winter to come. And where I lived, there was an abandoned airfield, and there was frost on the airfield, and I couldn't wait, and we went to drive back and forth on the airfield, but there wasn't enough coolage, snow, so the lid on the liquid cooler exploded. But I was so eager to try it, but I learned from it. I have two snowmobiles, and one is for going in when they go fishing and so on with a heavy load, and then the other one is more like a sports machine, and I can go on the racetracks and go very sweaty and tired, and it takes out energy on another way. So it's a way of living for me. Now when we're entering the darker season, I know that the autumn is coming and the winter is coming. I prepare myself very well before I go. So I'm wandering around in the house and picking up things and preparing with maps and how to pack the sleds and so on. So I'm very focused before I go away. And when I'm off, I'm very unfocused. I can be at the place very much. It's like waiting for Christmas when I was a kid and waiting to have the enough snow so you can go to the sled. So I look forward to it very much. Varmaan semmoinen 35 vuotta niin on niinku kesätalvea kulkenut täällä. Ei nyt ihan joka viikko, mutta voi sanoa, että melkein joka viikko on täällä jollakin vehkeellä tullut ajettua. Että jos ei tätä Mäntyvaaraa olisi ollut, niin mekään varmaan nyt tekisi niitä hommia, mitä nyt tein. No kyllähän sitä odotettiin sitä 12 vuoden ikää aika hartaasti, että kuitenkin kun täällä Mäntyvaarassa käytiin kisoja katsomassa ja kisat oli aina semmoinen kohokohta siinä kelekkahommassa siihen aikaan. Ja tietenkin sitä itse halusi alkaa olemaan mukana ja se kilpailutoimintaan siirtyminen oli semmoinen tosi luonteva tapa olla sitten enemmän mukana siinä. Ja kauhea intohan se oli tietenkin itsellä olla ja ajella ja isäukko oli kelekkatehtaalla töissä ja isäukolla kun oli se tuotekehityshomma vähän verissä, niin syksyn rakennettiin niitä kelekkoja ja talvia ajettiin kilpaa ja ajettiin siellä samalla kelekalla monesti kaikenlaisia makkaranpaistoretket ja kaikki. Tuluppion safarinkin on käynyt ajamassa sillä samalla vehkeellä, millä ajoin silloin juniorina. Ja siihen aikaan Tuluppion safari oli semmoinen kohokohta kelekkatapahtumien äiti, voi sanoa niin. Kisahomma alkoi mennä vakavammaksi ja vakavammaksi sitten. Sitä vähän suhteutti sitä työmäärää, ennen kautta sitä rakennettiin sitä kelekkaa tosi hartaasti ja illat käytettiin aika paljon aikaa siihen valmistelevaan hommaan. Ja jos halutaan menestystä, niin se ei kuitenkaan riitä, että sitten pitää reenata fysiikkaa. Ja se on itse asiassa monesti se vaikein asia. Pippolan Paukan luo sitten kysymään, että miten sitä niin oikein reenataan tätä fysiikkapuolta. No niin se Paukka kaivoi sieltä kansio ylähyllyltä. Sillä oli jäänyt Husqvarnalla motocrossia Hussen tehastiimissä silloin joskus 70-luvulla ja sieltä kaivoi sitten semmoisen tehastiimin reeniohjelma, joka oli semmoinen paperivihkonen ja siinä oli niin se kuntopiirityyppistä reeniä ja vähän, että miten sitä tehdään ja minkälaisia sarjoja ja muuta. Ja pitää olla niin paljon sitä paloa siihen menestykseen, että sitten haluaa niin kuin tehdä niitäkin asioita, mitkä nyt ei ole niin hauskoja. Että. No tietenkin uran kohokohtia varmaan totta kai Euroopan mestaruudet silloin kun ajettiin 4 kappaletta. No sitten välissä oli maailmankappeja, niitä voitin 2 kertaa ja sitten maailmanmestaruudet, mitä ajettiin sitten 2 niitä titteliä, niin omalla laillaan hienoja.
Nipola-Paakka oli sitten kehitellyt sitä PPS-telastoa pikkuhiljaa eteenpäin ja niinhän me väännettiin se sitten vähän niin kuin puolisalaa sitten siihen mun kilipuriin, jolla sitten keväällä käytiin muistaakseni viimeinen kisa ja kokeiltiin sitä ihan niin kuin tosi toimissa ja kyllähän se oli niin kuin, hyppäsi niin kuin ajettavuus ja ajofiilis meni ihan seuraavalle tasolle, että se oli niin kuin semmoinen selkeä kehityshyppy. Sitten 2005 taisi olla silleen, että sitten avautui Lynxin tuotekehitykseen sitten semmoinen paikka kisakelekan niin kuin kehitykseen. Sitten mua siihen kysyttiin ja totta kai minä niin oli enemmän kuin innokas ja olinkin varmaan sitä hetkiä jo odotellut siinä ja itse mielessä ajatellut, että se olisi mulle semmoinen unelmatyöpaikka. Ja tehtiin 2006 vuosimalliksi sitten syksyllä, rykästiin ulos ja tuli tuo 440 Rave. Se oli niin kuin ensimmäinen projekti ja oli hieno olla sitä tekemässä. Ja 2007 vuosimalli taaskin olla just semmoinen legendaarinen malli kuin Rave RE 600, joka sitten oli urheilukelekkojen semmoinen yksi virstanpylväs sitten Lynxin historiassa. The reason for snowmobiling is it has changed over the years. Today, when I'm at this age, it's a part where I can communicate with my friends. We are doing the same leisure activities. Since my work takes a lot of mental power, I get a moment of freedom and release and peace. And when you go out in the mountains, go ice fishing and tenting on the ice, it's a feeling of not being caught up with so much other things. But when you're off, you are off, and you can have good talks, good memories, and good food and drinks, and have a very good time. And it feels very relaxed. It's like a way of living when you interact with other people with the same interest. I like it a lot. One of the greatest moments, one of the top one, is to spend time with my son and see myself in him, discovering the joy with going with the sled, then the things that you can do, and I see the joy in his face, and he calms down, and we can talk for real, and so it's one of the greatest moments. Berätta oss om han.